Ja nyt mennään seuraavaan, joka on numerolla 38, Sveko. Kaikki tämän joukkueen jäsenet on insinöörejä. Eli täytyy olla suuri luottamus tähän, miten tää lentää. Kenen idea? Kuka pakotti teidät mukaan? No, vähän pääsi semmonen, taisi unohtuu, mutta kaveri lupasi ottaa Siikun Rossin lipun tällä illalla, jos mä en olisi. Okei, no sulla on hirveän ystävällisiä kavereita sitten. Kuinka kauan tätä rakennettiin? No, pari päivää ihan niinku miestyötä ja sitten kesäharjoittelija saadaan siinä kuukauden verran aikaisemmin. Okei, kertokaa vähän nyt tästä teidän teemasta. Siis, mä tiedän, miten on vähän eri tämmöistä pukeutumistyyliä täällä kaikilla. Yritättekö te kuvastaa, että onko teilläkin joku poliittinen sanoma? No, tää on tämmöistä insinöörityön tulosta, että niinku pyritään optimoimaan tulokset ja funktionaalisuus on meidän lähtökohta. Tää on ihan laskettu homma, maailman ennästä lähdetään hakemaan. Tämmöistä insinööripornoa me tehdään. Tää on siis oikeesti pornoa insinööreille. On, mutta siis tää on oikeesti, ensinnäkin lähdetään täysin eri lähtökohdista, mitä tähän mennessä koneella on lähdetty. Eli siinä on siivet edessä ja sitten on perään pistetty peräisiä vakain. Mutta täällä on selkeästi pienet etusiivet, eli mun on pakko vaikka kysyä sulta, miten te ootte päätynyt siihen tulokseen, että pienet etusiivet on parempi kuin se, että sulla on ne vakaimet takana? Jaa, kuule. Eteenpäin me tässä koko ajan pyritään, että eikö se ole parempi, että on siellä eessä? Aukotonta logiikkaa. Tuotako ne opettaa insinöörikoulussa? Aivan. Oli siinä tiettyä lineaarisyyttä tietysti. Maailman ennätystä siis lähtevät Sveko hakemaan. Maailman ennätys tällä hetkellä on 59 metriä. Tehtiin Viinissä 8 vuotta sitten. Missä suurin piirtein on se 60 metriä aku tuolla Jormakossa? Mä uskoisin, että jos lennätte noiden ensimmäisen 3 laivan yli, niin kyllä mä veikkaan, että sit rupee ennätys rapisemaan. Että tähtäätte siihen vaan. Niin varot päätä siinä sillan kohdalla sitten. Täällä on nimittäin aika hyvät tuulet nyt siihen, että jos te nyt todella meinaatte lentää pitkälle, ja jos toivomuksia saa esittää, niin kuin tämähän on katsojaystävällinen laji, niin tsekatkaa noita lokkeja. Ne tekee tommosia hienoja vähän niinku kierteitä ja tommosia, niin tehkää nyt pari piruettia tossa taivaalla. Hienoa! Siirrytään katsomaan Svekon showta. Olkaa hyvä! Paikalle Toyotallaan. Hän suoristaa olkaimensa ja käy työhön. Hän koodaa päivän ja hän koodaa yön. Hän koodaa kunnes hän näkee, että koodi on hyvä. Kukaan ei tiedä, mistä hän tuli, kuka hän oli tai minne hän oli menossa. Mutta ajattelee häntä lähteä, sillä seuraava projekti, jonka hän pelastaa, saattaa olla sinun omasi. Tai itse asiassa 2 kappaleella niin kuin pitääkin. Lennokki jäi puolen väliin ja kapteeni meni puolet pidemmälle. Kyllä. Mitäs tuomaristo on mieltä, tai tuomarivene on mieltä tästä Sveko-tiimin esityksestä? Oliko tää nyt sitä insinööripornoa? Kyllä. Tää on insinööripornoa. Voit sä Lotta sanoa, että onko siellä yksikään insinööri jotenkin kiihottuneessa mielessä? No on kaikki! Mä vähän pelottaa, mä en päästä niitä mun taakse seisoo ollenkaan. Ei terve, älä todellakaan päästä. Täällä on annettu 3 nelosta ja 1 kolmonen, eli ihan tiukat pisteet kuitenkin insinööreille. Kuitenkin insinööreistä puhutaan. On. Täysin väärin ymmärretty ihmisryhmä. Taputtakaa nyt niille insinööreille, jos ei niillä ole kavereita täällä. Tai ollenkaan. Ei niillä ole välttämättä edes kotia. Nehän kuoriutuu Otaniemestä aina keväisin. Se voi olla. Tuo on helppo siivota, kiitos siitä. Sun ironia tajus on Lotta korvaamatonta. Hei, meillä on taas uusi joukkue. Meillä on enää 2 joukkuetta. Äskeinen Sveko-joukkue oli numero 38. Muistakaa siis tää meidän käynnissä
käynnissä oleva yleisön suosikkiäänestys. Eli tekstiviestiin R, B ja oman suosikkijoukkueen numero. Ja lähettäkää se tekstiviesti numeroon 16141. Mitä veikkaat kohta vanhana lingvistinä? Onko Sveko lyhenne svelikopterista? Se on varmasti just nimenomaan svelikopterista lyhenne. Kyllä. Ottaisitko hei pienen haastattelun siitä? Täällä on nimittäin mielenkiintoisesti on koristeltu tää laite. Täällä on siis, käsittääkseni tuo on kukko. Mä en tiedä, ootteko te kanoja vai kukkoja? Mä en lähde itse vetämään mitään johtopäätöksiä näistä asioista, mutta teidän tavoitteena on uusi maailmanennätys 100 metriä lennolla. Te olette katsoneet nyt näitä edellisiä joukkueita, onko vielä ihan realistinen tavoite? No,